Hellurei ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä istuin just sohvalle. Tulin töistä kotiin, ajattelin kaivaa kameran tuolta kaapista ja sen tein. Ja ajattelin kuvata teille jonkun random viikonloppuvlogin tai tällaisen, mitä meinaan tehdä. Ihan ekaksi mulla on sitten ohjelmassa Denikselle ruoananto ja sitten me lähdetään käppäilemään. Mä menen siitä varmaan käymään kaupassa. Mun täytyy kaupasta käydä hakemaan vähän hammastahnaa, sitten jotain semmoista kunnon lattian tai laattojen semmoista jynssäysainetta. Mä haluan pestä meidän vessan noin laattojen välit. Joo. Mä jotenkin ajattelin, että mä olisin tänään jo niinku siivonnut ton vessan ja muutenkin siivonnut täällä näin. Mut musta tuntuu jotenkin, että mä oon ihan poikki jotenkin tästä viikosta. Mä oon ollut suht virkeä kyllä tän viikon ja hyvällä mielellä ja saanut nukuttua paremmin ja näin. Mutta jotenkin ehkä nyt on hyvä ottaa vähän kierroksia alas nyt tänään ja ehkä voisi mennä saunaan ja katsoa vähän telkkaria ja syödä hyvää iltapalaa ja tälleen. Mut joo, eiköhän aleta hommiin, että pääsee joskus sitten tähän sohvallekin oikeesti sit vaan olemaan ja makoilemaan. Ei saa. Tää on mielenkiintoisia nämä mun kuvaustelineet ja paikat, kun mulla on siis se ongelma, että mulla on kuvaustelineen rikki ja mä en oo sitä vieläkään uutta penkillä käyty, kaupassa käyty. Ja näytän mitä kaupasta lähti. Mut ostin kananmunia, niitä tarvii aina. Sitten ostin lattiaharjan, ajattelin ton meidän vessan lattian pestä. En muista sanoinko siitä jo, ehkä. Aino kuurausharja, ekologinen tuote matoille ja kodin yleispesuun. Oli halpa, maksoi 2 €, mä ajattelin, että ne olisi kalliita. Sitten ostin vissyä, tekee ihan sikainen mieli vissyä koko ajan. En tiedä onko tää joku niin kuin pregnancy cravings. Oli tarjouksessa tämmönen niin kuin luonnonhajuvesi. Ja tää haisi ihan sika hyvälle, tää oli 15 € ja siis tää oli Prismassa. Ja just se, että kun mäkin koitan päästä kaikesta mahdollisesta niin kuin kunnon kemikaaleista eroon. Ja olisi just ihana kaikki hajuvedetkin vaihtaa, mut sit siinä on edes se, että ne haisee aika pahalle mun mielestä. Niin söpöpullo. Ja tää oli niinku oikeesti hyvän hajusta. Siis tosi hyvä. Sitten ostin huuhteluainetta. Ja sitten siihen lattian jynssäämiseen jotain superhalpaa pesuainetta. Tää oli cranberry eli karpalotuoksu. Ja sitten ostin vielä omenavadelma keittoa. Ei lisättyä sokeria. Mä just rupesin miettimään, että jos tässä on lisättyä sokeria, niin onkohan tässä sitten aspartaamia. Ei oo. Aika hyvä. Mut joo, tämmöiset ostokset. Sos. Mut mun takia ihan sikana mieli semmosia niinku tortilla-frappeja, mihin laitetaan tuore juustoa. Ja sitten just kalkkunaa, paistaan kananmunaa, laitetaan avokadoa, kurkkuu, tomaattia, kaikkea tommoista hyvää. Niin mä voisin semmosen setin tehdä ja syödä iltapalaksi ja katsella samalla vähän telkkaria. Täytyy kyllä jossain välissä pyykitkin laittaa. Oikeesti itse mitä niinku aikuisen elämän tämmöistä kauheat suorittamista. Koko ajan täytyy tehdä jotain. Teet tätä, teet toi, teet tää. Mut joo, tässä oli mun hienot ostokset. Ruvetaan tekemään sitä ruokaa. Mun on kauhean nälkä. Hyvää huomenta. 12 tunnin yöunet takana.
Mä nukahin eilen illalla tohon sohvalle, sitten kello oli varmaan jotain 8:30. Siitä mä siirryin 12 aikaa nukkua sänkyyn ja nyt sitten kello lähenee 9 ja mä heräsin hetki sitten. Mä en niinku tiedä, että on mulla virkeä olo vai sit semmonen niinku virkeä väsynyt olo. Tai tiedätkö, että jos on nukkunut liikaa. Mut teki oikeesti ihan tosi hyvää, että sain nukuttua. Ja mä oon muutenkin nukkunut nyt tän viikon tosi hyvin, mikä on ihanaa. Koska mulla oli tossa muutama viikko sitten vielä ja pari viikkoa sitten sitä, että mä nukuin tosi huonosti. Toki mä heräilen nykyään tosi usein ihan tosi kauheisiin suonenvetoisiin pohkeessa, mutta se vissiin kuuluu raskauteen. Ja oon koittanut ottaa just magnesiumia illalla, kun se voi ehkäistä sitä, mutta ei ainakaan ole auttanut mulla. Mut joo. Mä oon ihan laginen vielä, että mitä mä tästä teen. Sitten mennään ottaa maitohappobakteerit. Olin sanomassa aamuvitskut, mutta mä en ota mitään muuta niin kuin heti aamusta, kun mä herään, kun nämä maitohappobakteerit. Mä oon nyt syönyt näitä varmaan, en muista kuinka kauan aina aamuisin. Mä en malta odottaa sitä, että pääsee tekemään taas kunnon aamurutiineja. Totta kai mä olisin voinut tähän tilalle kehittää jotain uusia, mutta heidän paluuta odotan, että voi ruveta tekemään taas oil pullingia. Sitä voisi tehdä nytkin, mutta mulla on niin kauhea yökkörefleksi, että mä en pysty siihen tällä hetkellä. Ja sitten, että mä voin joka aamu ottaa mun viherjauhe juotavan sitruunalla. Tääkin on siis periaatteessa, netissä on vähän niinku kaksipiippusta tietoa tosta viherjauheesta. Jossain on, että sitä voisi käyttää, jos on raskautta käyttänyt, mutta sitten jossain just on silleen, että ei kannata, että varsinkaan, että jos siinä on paljon A-vitamiinia. Mutta sitten just nämä määrät ja kaikki, niin en sit ihan tiedä niistä, mutta mä pelaan varman päälle. Enkä ota niitä nyt raskauden aikana tai kookosöljy-juttua, mä en pysty, kun mulla tulee okseddus. Mutta heitä mulla on ikävä ja kunnon aamurutiineja. Mutta enää syyslokamarras, no 3,5 kuukautta, niin sit pystyy taas tekemään noita juttuja. Mut joo, eiköhän aleta aamupalan laittoa. Kello on 7. Me käytiin ihan extempore Alinan kanssa tänään Ikeassa lounaalla. Ja sit yhtäkkiä me käytiinkin Rustassa ja Jyskissä ja Stadium Outletissa ja kaikkialla. Sitten mä tulin kotiin ja nukuin päikkerit. 2 tunnin päikkerit ja heräsin niiltä äsken. Mulla on ihan semmonen olo, että missä mä oon. Mitä tapahtuu. Mä oon mietin, että mihin nää niinku vapaapäivät aina menee. Että ne menee niin super nopea aina. Mut mulla loppuu ainakaan kamerasta akku, yllätys, niin mä haluan äkkiä näyttää mitä mä ostin. Mulla ei ole tarkoitus todellakaan ostaa mitään, mutta näin on mitään ihmeellisiä juttuja. Mutta löysin Ikeasta ihan sikasöpön tämmösen hupupyyhkeen, niin tämmönen käärölle. Ja sitten meillä on toi Ikean tommonen Alinalta saatu hoitoalusta, niin siihen oli alelaarissa tämmönen toinen päällinen, niin ostin sen sitten, mun sain 4 eurolla. Siis tää on vaan tämmönen valkoinen tämmöstä pyyhekangasta ja sitten on tommoset pienet pilkut. Ja sit ostin tiskirättejä Rustasta. Wow, mitkä aikuisen ihmisen ostokset. Mut joo, aika semmonen olo, että tai jotenkin
Oli hyvät päikkärit, mä en sitä sano enää, mutta jotenkin ihan semmonen olo, että missä mä oon. Menenkö ulos? Lenkille. Vois mennä keskustaan jonnekin, olisi kiva. Siellä on ehkä vielä ihmisiä viettämässä iltaa, kun on nätti syyskuun 1. ja varmaan kaunis ilta. Niin ehkä mennään sinne, en tiedä. Katsotaan mitä mieltä senkin asiasta. Mut joo. Aikuisen ihmisen ostokset. Looks like this. Mä vaihdoin nyt vielä vaatteet ennen kuin me lähdettiin ulos ja musta niinku tuntuu, että tää ei oo hyvä outfitti. Vähän masu näkyy tässä. Tai tää on kiva tää neulemekko. Wow, toi valaistus, anteeksi. Niin tää neulemekko on kiva, mutta tää ei oo yhtään mun värinen tää, mikä mulla oli tänään aikaisemminkin tää. Ja sit musta tuntuu, että on noinen Jehova-mitta. Ja älkää kysykö mikä on Jehova-mitta. Jehova-mitta on sellainen, että jos on mekko pidempi ja sit takki jää niinku lyhyeksi. Niin se on Jehova-mitta. Tuu esittele sun outfitti. Sulla onkin niin upea. Mä täytyy mennä wow. Oikein hyvää huomenta ja lauantaita. Musta tuntuu, että video on ollut niinku ihan super random. Siinä ei ollut mitään järkeä. Ja asioita on vaan tapahtunut silleen niinku ding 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 ding. Enkä ehtinyt istumaan alas yhtään ja juttelemaan mitään niinku järkevää. Halusin vähän kertoa niinku tästä mun liikkumisesta nyt tässä viimeisen ehkä kuukauden aikana. Ja ylipäätään tästä raskaudesta, että on jotenkin kummallinen olo, kun sitä ei ehkä näy vielä niin hyvin. Mä laitoin just Instagramiin storiinkin tästä just, että on ihan tosi huijarisyndrooma, että tätä raskaus ei näy vielä hirveän hyvin. Niin sä voit mennä mun Instagramista katsomaan sen, se löytyy kohokohdista raskaus. Niin siellä on muitakin juttuja raskauteen liittyen. Mut sit mitä tulee tohon liikuntaan, niin harmittaa ihan tosi paljon tällä hetkellä, että mä en pysty salilla käymään. On ihan hirveä ikävä salille. Ja rupeaa olemaan niinku kotonakin kaikki tommoset niinku kehonhuollot ja joogat, niin nekin rupeaa pikkuhiljaa tuntuu tosi inhottavilta. Mä en tiedä, onks mulla jotenkin toi, mikä se on suomeksi, pelvic floor, niin on mulla se jotenkin tosi kiree. Koska siis aina kun mä teen vähänkin jotain venytysliikkeitä, missä se venyy, niin mua sattuu sekin tosi paljon. Ja et johtuuko ne kiputilat sitten niinku siitä, en tiedä. Että täytyisi ehkä mennä ihan johonkin fysioterapiaan tai johonkin tämmöiseen, mikä on perehtynyt niinku tämmöiseen äitiysurheiluun ja näin. Mut joo, sit taas on tosi onnekas, että mä pystyn kuitenkin käymään lenkeille Deniksen kanssa. Nyt lähti villit. Koska on myös sit ihmisiä, ketä ei pysty oikeasti tekemään niinku mitään ja onkin koittanut just sit ottaa ilon irti näistä niinku lenkeistä hänen kanssa. Mutta jotenkin ehkä se, että mulla on tosi ikävä sitä salisenniä ja mä rakastan olla salilla ja siellä on ihanaa ja mä en saa kuitenkaan niinku liikuntamuotona kävelystä, en saa samanlaisia kiksejä kuin salista. Ja sitten mietin myös, kuinka vaikeeta sinne salille on sit palata sen synnytyksen jälkeen, kun ei pysty nyt käymään, mutta mä mietin just sitäkin, sit taas totta kai se lihasmuisti on siellä niinku tallella takana niinku lihaksissa ja kun on pitkä tausta, että on käynyt kauan ja näin, niin totta kai se voi myös sit helpottaa sitä. Mut jotenkin kun oli semmonen olo ja semmonen ajatus, että käy koko raskauden ajan aktiivisesti salilla, mutta totta kai tässäkin ollaan nyt siinä tilanteessa, että täytyy kuunnella sitä omaa kehoa ja kun ei pysty, niin täytyy hyväksyä se. Mut silti harmittaa tosi paljon. Mulla on niin ikävä niitä aamuja, kun ottanut se oma viherjauheen ja sitten lähtenyt salille. Mutta sellaista se on. Mennään näillä, mitä on tarjolla tällä hetkellä. Tultiin käymään keskustassa kaupassa ja sit koitettiin katsoa mulle uusia kenkiä, koska tilannehan on nyt se, että mulle ei mahu juuri enää mitkään kengät. Tai siis no mahtuu, mutta ne on tosi ikävän tuntuiset jalassa, kun mulla osuu niin kuin varpaat sinne kärkeen ihan tosi paljon. Ja sit mulla sattuu aina mun varpaan kynnet ja kaikki sen jälkeen, kun mä oon kävellyt jollain kengillä. Ja mulla on nyt se tilanne, että sandaalit on tällä hetkellä ainoat mukavat. Ja niistäkin rupeaa varpaat tulee kohta yli. Eli se on ihan totta, että jalka kasvaa raskauden aikana. Et ei oo mikään vitsi, mutta mä en ajatellut, että se olisi niinku jo nytte. Mutta huonoilla tuloksilla löydettiin mitään kenkiä, koettiin kattoo. Ja
tajusin myös sen, että nykyään ei ole enää mitään kenkäkauppoja missään. Että sitten yli me käytiin kattoo Blue Tomatossa. Siellä oli kenkeä ja sitten me käytiin Vikkelä, mutta ei ollut semmosia mitä mä oon ajatellut. Mun täytyy nyt sit hankkia ainakin jotkut semmoset niinku lenkkarit hyvät, niinku isompaa kokoa. Ja sit miettiä, että investoinko johonkin muuhunkin. Et sit totta kai toivoisin, että se jalka palautuisi sitten raskauden jälkeen. Tultiin just kotiin ja mä ajattelin maata tässä sohvalla ihan pienen hetken. Eilinen meni ihan tosi hujauksessa, mä en ehtinyt juuri mitään sit kuvaamaan, enkä kyllä siis ihan hirveästi niinku tehnytkään mitään eilen. Pesin muuten ne vessan lattian eilen, sen sain aikaiseksi vihdoin ja viimein. Ja tänään meillä oli ihan tosi kiva aamu, syötiin aamupala yhdessä ja sitten käytiin siellä metsässä. Ja oltiin siellä sit kans niinku kerrankin oikeesti ihan ajankaa. Mutta oli tosi kiva aamu tänään. Mun täytyisi nyt ruveta tosta laittaa noit kukkasia. Meillä jäi siis meidän viime viikonlopun kihlajaisjuhlista niin ihan hirveän isoja niinku, tai siis paljon maljakoita, missä oli kukkia. Niin mun täytyisi nyt tehdä ehkä uudet asetelmat noihin, koska sieltä on osa kuihtunut. Niin heitän sit huonot pois ja teen uudet asetelmat, kun siellä on kuitenkin sit seassa vielä hyviä kukkasia. Sitten täytyisi laittaa pyykittelineeltä pois ja sen sellaista. Mutta mä makaan tässä nyt ihan minihetken. Ja sit mä ajattelin kyllä, että mä menen saunaan. Me laitettiin se päälle tosta noin. Niin mä ehdin tässä nyt hyvin tekee kaikki hommat alta pois. Sillä aikaa kun sauna lämpee, niin sitten pääsee saunaan. Joo. Ihanaa oli olla saunassa, teki hyvää. Mulla on taas mielenkiintoiset kuvauspaikat. Mä istun meidän työhuoneen lattialla. Ja tulin lopettamaan videon. Mulla on ollut tänään jotenkin tosi vaikea puhua kameralle. Mä huomaan, että mä nytkin oon jotenkin ihan silleen hermostunut ja haroan mun hiuksia ja en osaa sanoa mitään järkevää. Joo. Tätä mä just meinaan, mitä mä sanon? Et ehkä mä en nyt sano sitten mitään muuta kuin, että kiitos, että katsoit videon, jos jaksoit katsoa sen kokonaan. Ja tilaa kanava, ellet oo sitä vielä tehnyt. Anna peukku videolle, jos tykkäsit videosta. Ja mut löytää Instagramista nimellä Sennialise, niin menkää seurailee sielläkin. Sinne mä päivittelen tosi usein, melkein päivittäin. Totta kai välillä on semmosia päiviä, ettei jaksa, mutta anyway, siellä on paljon raskaudestakin kaikkea juttuja näin, niin menkää kattoo ihmeessä, jos kiinnostaa. Mutta kiitos vielä kerran, että katsoit videon ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!